hei, näyttäkää minulle valmisteilla oleva näytelmä, jossa ei pieniä ongelmia ole, niin minä näytän teille. Murha? Murha on, ja sitten on palvelija ja... Jotenkin varmaan liittyy minuun. Ei liity. Aika paljon ovista mennään ja tullaan ja... Tuo uskomaton matka. Mä Sanna. Mä esitän semmoista henkilöä kuin Florence Collymore. Mä esitän kartanon isäntää, semmoista Jondea. Joo, mä olen Cecil Haversham, veli. Sano, kenen veli? Veljen. Murhan uhrin sisaren veli. Yksi keskeisimmistä rooleista tässä elämässä. Mä Anne. Mä oon vastaan aika pitkälti tämän näytelmän niin kuin teknisestä puolesta. Se on matka. Se on matka. Välillä vähän mutkien kautta ylämäkeen rattailla. 3-4 viikkoa on nyt ollut näissä näyttelyhommissa, että on kovaa hommaa. Itse olen kyllä tykännyt. Että... Ikään kuin porataan reikiä sen neljännen seinän läpi yleisöön ja tiristellään yleisöä. Mä en ole sillä tässä teatterismaailmassa oikein niin kuin ollut ennen, niin tää on ihan niin kuin neitsellinen hetki mulle. No mä olen tämän meidän draamaseuran puheenjohtaja. Eli aika pitkälle vastaan tästä taiteellisesta kokonaisuudesta. Mulle ei ole mitään käsikirjoitusta vielä annettu, että mä en sillä lailla tiedä, että mitä... Mutta tämmöset viikset mulla on. Jotkut sanoo, että repliikit on vaikeita, mutta ne menee kyllä ihan hyvin päähän, että mulla on se ralli ollut kourassa. Iskuhommat, ne on kyllä... Ne on ollut vaikeita ja siitä on tullut vähän ohjaajan kanssa sanomista. Tulkaa katsomaan. Tassuttelee hevonen rannalla. Hirnuen hiekka kirskua. Allah.